Rauta sai kyytiä, kun Toni Salmelainen purki mieltään punttisalilla aamun käräjäoikeuskäsittelyn jälkeen. 26-vuotiaasta Salmelaista syytettiin sotilaskarkuruudesta, koska hän ei saapunut viime lokakuussa suorittamaan kesken jäänyttä varusmiespalvelustaan loppuun, eikä ollut toimittanut lykkäysanomusta puolustusvoimille. Asia tuli julki helmikuussa, kun poliisi haki Salmelaisen kuulusteltavaksi Tampereella pelatun maaottelun jälkeen. Tuomiona oli 45 päivän ehdollinen vankeusrangaistus. Kyllä se itselle vähän kohtuuttomalta tuntuu, että en mä pidä kuitenkaan itteni rikollisena ja en ole kuitenkaan niin kuin pakoillut enkä karkaillut tuota armeijasta. Mutta jos mä olisin tosiaankin tiennyt, niin se asia olisi hoidettu silloin, kun se piti hoitaa. Ja ihan inhimillinen erehdys ja laki on laki, että ei sitä voi kertoa, että mä ymmärrän sen, mutta tuntuu silti kohtuuttomalta. Salmelaiseen pätee sanonta, aina sattuu ja tapahtuu. Päättyneen kauden Pohjois-Amerikassa aloittanut ja lopulta Venäjän liigassa hopeaa saavuttanut Salmelainen on noussut otsikoihin ennenkin paitsi peliesityksillään myös räväköillä tempauksillaan. Kyllähän mä oon semmoinen ehkä vähän luonnonlapsi aina ollut ja pidän sitä hyvänä asiana ja niin kuin nimenomaan positiivisena asiana ja en negatiivisena. Ja, et, kaikki ei voi miellyttää, mutta niin kuin tällaiset... Niin kuin asia, että se on ihan selvää, että nämä pitää hoitaa.